Jesus. Sulla on myös ura himmissä. On joo. No sehän on kiva. Se on tosi kiva. Mitä sä saat tästä, mitä him ei sulle tarjoa? No en mä tiedä. Kaikki rajalti. Niin joo, niin joo. Vitusti pydyy. Minkälaista palautetta sinä olet saanut tuosta levystä? No, aika ristiriitaista. Kaikki lehdet hänen sen on dumannut ihan suoraan. Mutta kyllä jotkut on sen tajunnutkin ihan, mikä se niinku vuore on. Minusta se kuulosti siltä, niinku Black Sabbathiin olisi liittynyt semmonen huono Elvis-imitaattori. Mitäs mieltä sinä olet tästä tulkinnasta? Joo, toi on kyllä ihan hyvä tulkinta. Meillä on aika erikoinen tämä porukka tässä. Haluaisitko vähän kertoa näistä sinun kavereista? En mä tiedä. Sairaalat miehillä on sairaat huvit. Miksi sulla on tuo naamio päästä? En mun oikein voi puhua. Se on mun ei pitänyt puhua, kun mä oon tähän ihminen. No joo, anteeksi. Mun iloisarro kun...